No niin. Alumacraft Onboat 1436 ja Joonas näyttää mallisuorituksen, miten tällainen 4,2 metrinen vene nostetaan auton katolle yksikseen. Tuosta noin. Tässä veneessä on vielä nuo renkaat asennettu tonne veneen perään, niin sitä on helppo liikutella sitten maalla ja missä sitä tarviikaakin vedellä. Niin liikkuu näppärästi, mutta tällä tää pidempikin Onboat menee yksin tonne auton katolle ilman sen kummempia. Tässä oli itse asiassa tosi hyvä tämmönen patenttiratkaisu. Tämmöstä, mitä tää on? Mitä putkea tää? Tää on tämmöstä perus... Mitä tää jotain? Jotain muoviputki. Vedäpä pois sieltä, näytetään tässä. Tämmönen putki ja ei mitään muuta kuin tommoset reijät tossa ja sitten telineisiin kiinni. Niin se tukee suoraan siinä. Et sitä vasta voi nostaa sitten tuon veneen. Niin menee helposti. Suoraan sinne ylös. Aika kätevä systeemi. Ei muuta kuin liinat kiinni ja menoksi. Näin on.